No niin, hellurei hellät tunteet. Tosiaan tämmönen paketti tuli. Lahjoituspaketti. Katsotaan mitä tämä sisältää. Elikkä, voi helvetti. Tarroja löytyy. Vittu tää on vaikeet. Yritän tästä katsoa näitä. Tarroja on. Mä en jaksa näitä kaikkia teille näyttää. Ja sitten täältä tuli joku huppari. Katsotaan miten mä saan teille näytettyä, kun tää on vähän hankalaa itsekseen tässä, mutta kokeillaan nyt. Tämmönen huppari tuli. Elikkä kiitoksia lahjoituksesta ja kiitoksia lahjoittaneelle henkilöille, mikä nimeä tässä nyt ei ruveta sen enempää sanomaan. Ei mitään muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.